Mukava tehdä tämä meidän vuotuinen näyttelykatsaus nyt ekaa kertaa täällä Taidesaunalla. Tämä oli meidän vuoden 2022 isoimpia juttuja, tämän Taidesaunan avaaminen. Eräänlainen näyttely tämäkin tavalla, että tämä on täynnä meille tärkeiden taiteilijoiden teoksia. Tämä tila, tuossa mun takana noita Anni Rapinojan hienoja luonnonmateriaaleista tehtyjä teoksia tuolla seinällä, Jussi Kuumania ja Satu Rautiaista ja sitten Noora Schroderusta vielä tuolla kulman takana ja sitten Anne Koskista ja Laura Könöstä ja Tuula Lehtistä tuolla ulkona, että hyvä kokonaisuus hienojen taiteilijoiden töitä. Tämä saunahan on sinällänsä muutenkin niin kuin taidekokemuksena todella tämmöinen poikkitaiteellinen hieno paikka, että valtava hieno arkkitehtuuri, sitten tämä rakennustaide, miten huolekkaasti nämä yksityiskohdat täällä on tehty ja kaikki tämä design, jota tänne on hankittu parhailta suomalaisilta ja ulkomaalaisilta designereilta. Ja sitten täytyy muistaa makujen taide, kun tänne meidän vieraat tulee, niin meidän keittiömestarin loihtimat, mahtavat maut seurustelee kaiken tämän taiteen kanssa. Näyttelyvuosi 2023 on taas kerran, uskon, että tehdään hieno vuosi. Mä tuossa valmistauduin tähän, niin kattelin vähän tavallaan, että mikä se linja on, mitä me esitellään. Yksi hauska asia, että meillä on taas tämmöinen vahvojen naisten vuosi. Meidän vuosi 2022 oli nimenomaan paljon hyviä naistaiteilijoita ja nyt tämä toistuu toisena vuotena peräkkäin ja mikä siinä. Meillä on täällä paljon hienoja näyttelyitä, jotka käsittelee tätä maailmaa, sen ongelmia, on yhteiskunnallista taidetta ja on paljon niin kuin vastuullisuuteen liittyviä kysymyksiä, niin kuin me ollaan itse asiassa velvoitettu viime vuonna julkaistussa ympäristöohjelmassamme, että me käsitellään näitä ympäristöasioita myös näyttelysisällöissämme, niin se näkyy hirveän vahvasti nämä teemat tässä meidän vuoden 2023 näyttelyohjelmassa. Toisaalta sitten hienoja taideelämyksiä, parhaita mahdollisia suomalaisia ja ulkomaalaisia taiteentekijöitä sekä hyvin kokeneita että vähän sitten nuorempia. Tässä on vahvoja soolonäyttelyitä, yksi iso teemanäyttely ja sitten tässä on sekä meille entuudestaan tuttuja tekijöitä, siis Serlakkiukselle tuttuja tekijöitä, että sitten semmoisia, joiden kanssa meillä ei ole vielä toistaiseksi ollut ennen tätä ilo tehdä yhteistyötä, mutta nyt tehdään. Ensimmäinen näyttely, joka me avataan helmikuussa 23 tuolla Gustafin puolella, siinä on, se on kahden taiteilijan yhteisnäyttely, eli Minna Henriksson ja Ahmed Al-Nawas. Minna on syntynyt vuonna 1980, tekee paljon tekstiä, piirustusta, grafiikkaa, valokuvaa. Sillä on yleensä hyvin tämmöinen tutkimuksellinen ote omissa teoksissaan. Ja Ahmed taas on Irakissa syntynyt vuonna 1976, mutta tullut sieltä jo lapsena pakolaisena Suomeen ja täällä sitten kouluttautunut taiteilijaksi ja kuraattoriksi. Nämä on molemmat hyvin poliittisia taiteilijoita, kriittistä ajattelua, paljolti tämmöistä vastavirtaa ja erityisesti nationalismiin liittyvät teemat tuntuu olevan heille olleet tärkeitä. Tässä näyttelyssä on heidän yhteisiä teoksiaan ja tavallaan he on myös kuratoinut tätä näyttelyä ikään kuin yhdessä, käyttää tässä muiden taiteilijoiden teoksia jonkin verran. Sitten tässä on heidän niin kuin, todellakin ihan taiteilijaparina tekemä yksi iso teos. Ja sitten tässä on joitain Minnan aikaisempia teoksia, eli tämä on tämmöinen monipuolinen katsaus. Yhdessähän se on, he on toiminut jo vuodesta 15 saakka yhdessä, tehnyt silloin tällöin yhteisiä projekteja. Mä näin itse asiassa pari vuotta sitten ensimmäisen kerran heidän yhteisen projektinsa Turun taidemuseossa, jossa heillä oli tämmöinen
maailmannäyttelyiden historiaa luodannut projekti, johon he oli tehnyt semmoisen hienon ryijyn, joka oli tehty vähän suhteessa Akseli Kallen-Kallelan tekosiin. Ja mä ajattelin heti, että vau, tää on hienoa, että nämä mä haluan mänttään. Ja nyt meillä on sitten ilo avata tämä näyttely. Tämä on vahvasti paikkasidonnainen projekti ja näyttely ja teos, jonka he tänne tekee. Eli tässä käydään läpi tavallaan Serlakkius-yhtiön, sen työläisten ja tämän omistajasuvun historia. Ja tämähän on myös teema, joka meillä on ollut aika jatkuvana tässä meidän toiminnassa, että me mielellään kuullaan taiteilijoiden versioita tästä meidän peruskertomuksesta ja haastetaan heidät käyttämään meidän arkistoja ja meidän historiaa, ja näin on tässäkin tapauksessa toimittu. Tämä tulee siis todellakin tuonne Serlakkius-yhtiön pääkonttoriin, eli se on se yhtiön tavallaan niin kuin kaikkein pyhin, mutta siellä esitetään hyvinkin kriittinen näkemys tavallaan niin kuin Serlakkius-yhtiön historiasta. Ja se on musta niin kuin historioitsijana näen, että se on hieno tavallaan ele heiltä, että jos ajatellaan sitä pääkonttoria arkkitehtonisena tilana, niin siellä on hirveän vahvat niin tavallaan Segerstrollen freskot, joissa kerrotaan tämmöinen sankaritarina G.A. Serlakkiuksesta, joka saapuu Mänttään ja perustaa tänne tehtaat ja Mänttä syntyy tavallaan sitä kautta. Ja mehän ollaan sinänsä itsekin jo omissa näyttelyissä, omissa historiallisissa näyttelyissä haastettu tätä ajatusta paljon, että silloin kun me perustettiin aikanaan G.A. Serlakkius-museo ja nykyinen Serlakkius-museo Gustav sinne tilaan, niin se perusajatus oli, että kerrotaan nimenomaan kaikkien mänttäläisten tarina. Ja nyt tämä tavallaan sama kriittinen tapa kertoa se tarina tulee sitten taiteen kautta ikään kuin kahden nykytaiteilijan versiona. Näyttelyn nimi on Genesis, ja se viittaa siis, raamatullinen termi, viittaa syntymään. Ja siinä on taustalla, ne on taiteilijat katsellut paljon näitä Segerstrollen freskoja, joita on siellä pääkonttorissa, ja lisäksi vielä Joenniemen kartanon vanhassa kirjastohuoneessa, jossa Segerstrolle on ikään kuin esittänyt tämmöisen version tai tämmöisen syntytarina, jossa jonkinlainen jumalainen innoitus on ikään kuin laskeutunut taivaasta Serlakkiuksille ja on tämän Mäntän perustanut. Ja tosiaan heidän Genesis on enemmän tämmöinen kollektiivinen prosessi, johon nimenomaan osallistuu sitten Mäntän työväestö. Tämä on työväestön historiaa myös. Tämä on, niin kuin mä sanoin, tämä on vahvasti kriittinen näyttely Serlakkius-yhtiötä ja sen historiaa kohtaan. Siellä käsitellään ympäristökysymyksiä. He on kaivannut meidän kokoelmasta esiin tämmöisiä vanhoja kansallisromanttisia maisemakuvauksia ja esittää sen kautta tavallaan, että minkälainen kuva luotiin tämmöistä niin kuin raiskaamattomasta suomalaisesta ihannoidusta kansallismaisemasta. Ja sitten tavallaan rinnastaa sen teksteihin, joissa puhutaan paljolti myös metsäyhtiöiden roolista sen maiseman, kansallismaiseman tuhoajana. Tässä puhutaan kriittisesti yhtiö- ja työväestön suhteista. He muun muassa on halunnut laittaa esille tämmöisiä mustia listoja, eli historiallisia dokumentteja tämän yhtiön historiasta, jossa aikanaan yhtiö luokitteli työläisiä sen mukaan, että kuinka luotettavia he on ja minkä tavallaan henkisiä työntekijöitä he on. Liittyy siis tähän 20-30-lukujen hyvin niin kuin kärjistyneisiin aikoihin. Ja käydään läpi myös Suomen ulkopolitiikkaa, sitä miten metsäyhtiöt oli tekemässä Suur-Suomea, ja siellä on ihan erityisessä osassa tämä Fennoskandian käsite, jossa tavallaan niin kuin Wilhelm Ramsey ja muut tutkijat oli luomassa ikään kuin käsitystä maantieteellisestä alueesta, jossa Suomen rajat
ulottuu paljon pidemmälle itään kuin ne on poliittisesti koskaan ulottunut. Ja tämähän oli tavallaan myös metsäyhtiöiden intressi, kun metsäyhtiöt halusivat puuta. Ja sitä oli Karjalassa vaikka millä mitalla. Tämän näyttelyn pääteos on sitten kuitenkin tämmöinen ryijy. On mielenkiintoista, että tässä niinku käsitetaide ja käsityö kohtaa tässä ryijyssä. Eli he on kutonut tämmöisen ryijyn, jota tekiessään he on katsellut paljon vanhoja valokuvia Mäntän tehtaan työväestön historiasta. Siellä on lakkoillaan ja työväestö esittäytyy kaikessa voimassaan niissä kuvissa, ja se on visuaalisti hirveän hienosti mun mielestä tehty, että he on vähän niin kuin samaa henkeä kuin näissä Lennart Segerstrålen freskoissa, joita, tai Alsekko-duuneissa, joita pääkonttorissa muutenkin on, niin semmoista samanlaista visuaalisuutta pyrkineet luomaan, joka sitoo tätä ryijyä sitten tavallaan paitsi meidän historialliseen kertomukseen, niin myös meidän visuaaliseen kertomukseen. Lisäksi he on tuonut sinne vielä vanhoja Mäntän työväentalon tuoleja, jotka Mäntän työväentalohan purettiin jo 70-luvun alussa, mutta ne työväenyhdistykselle sitten jäi talteen nämä tuolit, ja ne asetetaan nyt sitten esille siihen ihan yhtiön hallituksen huoneen viereiseen huoneen, jossa ne käy sitten mielenkiintoista dialogia näiden yhtiön hallituksen kaluston arvokkaiden loimukoivuisten tuolien kanssa, nämä tämmöiset työväentalon vähän askeettisemmat tuolit. Ja tämmöinen tarina Mäntän synnystä syntyy Ahmed al-Nawasin ja Minna Henrikssonin näyttelyssä. Me avataan Elena Näsäsen Yö ja päivä -näyttely maaliskuussa, jossa tämä tulee olemaan pitkä näyttely. Mehän osa näyttelystä siellä on hyvin pitkiä, eli tämä on melkein vuoden pituinen näyttely. Elena on 68 syntynyt video- ja mediataiteilija. Hän on koulutettu Helsingissä Kuvataiden Akatemiassa ja Lontoossa Slade Schoolissa. Hän on tämmöinen hyvin elokuvallinen videotaiteilija, eli se perustuu tämmöiseen vahvaan tarinallisuuteen, elokuvakerrontaan, vahvaan näyttelijätyöhön. Kuvauslokaatiot ja lavastukset on tärkeitä, niin se on semmoinen hyvin klassinen elokuvallinen jännite niissä sen teoksissa. Hän on hyvin kansainvälinen taiteilija, on ehtinyt uransa aikana esitellä töitään monissa Euroopan maissa, esimerkiksi Englanti, Ranska, Saksa, Norja, Hollanti, Turkki, Venäjä, mutta sitten myös Euroopan ulkopuolella, Koreassa, Japanissa, Uruguayssa, Brasiliassa, Yhdysvalloissa, nyt ainakin. Näissä on hirveän usein aiheena ilmastonmuutos ja luonnonilmiöt. Nämä on myös hyvin feministisiä teoksia usein, eli naisten tarinat keskiössä, mutta sitten aivan erityisesti ihmisen suhde ympäristöön se tuntuu kiehtovan Elenaa taiteilijana, että niissä usein teoksissa liikkuu ihmishahmo jossain ympäristössä ja se tarina syntyy tavallaan sen ihmisen ja sen ympäristön suhteesta. Ja meillä on tulossa kaksikanavainen uusi teos, joka kuitenkin on samaa projektia kuin hänen vuonna 2022 valmistunut lyhytelokuvansa Myrsky, eli hän on osin käyttänyt samoja materiaaleja näissä kahdessa teoksessa, mutta leikannut sen sitten tänne niin kuin tavallaan galleriaversion tästä projektista. Mä en nyt ihan täysin osaa tätä teosta kuvailla, koska se teos ei ole vielä valmis, ja sen vuoksi en ole sitä semmoisenaan tietenkään voinut nähdä. Mutta aiheena on tämmöinen niin kuin ilmastonmuutoksen parissa kamppaileva Eurooppa. Siinä on kaksi eri lokaatiota. Saari jossain Pohjois-Euroopassa ja sitten tämmöinen autioitunut vuoristoseutu Etelä-Euroopassa. Ja tosiaan ilmastonmuutosta seuraisilmiöineen siinä kuvataan, eli muuttoliikettä, eriarvoistumista, tämmöistä
arvojen kärjistymistä ja kuplautumista ja isoja syyllisyyskysymyksiä tämmöisissä olosuhteissa. Se on hyvin salaperäinen teos. Siellä on kaksi toisiaan muistuttavaa päähenkilöä. Katsoja kenties empii, että onko nämä toistensa kaksoisolentoja vai toistensa mielikuvituksen tulosta nämä hahmot. Mutta joka tapauksessa tässä käsitellään ihmisiä ja heidän arkeaan ilmastonmuutoksen kourissa. Ja nämä tavallaan ehkä näiden kahden päähenkilön, toisiaan muistuttavan päähenkilön kautta on tarkoitus sanoa, että ne ihmisten kohtalot eri puolilla maailmaa muistuttaa toisiaan. Ja toisaalta ehkä myös, että me tarvitaan semmoista niin kuin solidaarisuutta näissä oloissa kaikkia ihmisiä kohtaan, missä he sitten sattuvatkin asumaan. Tämä on vahvasti sanomallinen teos. Tässä puhutaan maailmasta ja sen tilasta, mutta tämä on myös vahva visuaalinen kokemus, elokuvallinen kokemus, jonka tunnelmaan saa meidän kävijät sitten uppoutua täällä. Pirjetta Brander tosiaan tuo meille näyttelyn, jonka hän on nimennyt Pohjavirtaus. Pirjettähän asuu nykyisin Mäntässä. Hän on vuonna 70 syntynyt taiteilija. Hän pitää täällä Mäntässä tämmöistä yhden naisen taidekeskusta, johon hän kutsuu muita taiteilijoita residensseihin ja järjestää kesänäyttelyä, jossa on sitten hänen omia teoksiaan ja muiden taiteilijoiden teoksia. Itse hän toimii taiteilijana todella monilla medioilla, piirrosta, maalausta, grafiikkaa, animaatiota, veistosta, installaatiota, niin kuin usein käsitetaiteilijat tekee, että vaihdellaan sitä tekniikkaa tarpeen mukaan. Kun Pirjotan teoksia katsoo, niin usein ne näyttäytyy ensikatsomalta, että ne olisi aika humoristisiakin. Se on semmoista sarjakuvallista ilmaisua, joka ensin ehkä voi tuottaa jonkinlaisen naurahduksen, mutta totta puhuen kyllä niissä aika syvissä virtauksissa tai syvissä vesissä liikutaan ja luodataan sitä pohjavirtaa, johon Pirjetta tällä näyttelyn nimellä viittaa. Siellä törmätään aika paljon tämmöisiin aika epämiellyttäviinkin totuuksiin ja pelkoon, pahuuteen, vieraantumiseen ja tämän tyyppisiin teemoihin. Taiteilijana Pirjettaa motivoi ennen kaikkea tiedon hankkiminen. Nämä on tutkimuksellisia nämä sen teokset. Että hän sen tai näiden aiheidensa kautta hän yrittää ymmärtää maailmaa, elämää, miten elämään ja sen asioihin tulisi suhtautua, miten sietää olemista tässä vaikeassa maailmassa. Ja lopputulos on mun mielestä jonkinlaista aika semmoista niin kuin pelotonta olemassaoloa kaiken pahan keskellä. Pirjettä itse lukee paljon. Hänellä on vahva kirjallinen tausta näissä teoksissa. Hän on vakava. Hän on tosissaan. Hän pohtii paljon sitä, että mikä on taiteilijan tehtävä. Ja tämä meille tuleva näyttely, tämä on itse asiassa pieni retrospektiivi, vaikka tämä on tilallisesti aika pieni näyttely. Tämä tulee tähän meidän sadan neliön galleriaan, mutta siellä on teoksia vuosilta 1996-2023, eli käytännössä melkein koko hänen uransa ajalta. Tämän kuratoi siis Laura Kuurne ja tämä kokonaisuus on syntynyt aika pitkässä dialogissa taiteilijan ja kuraattorin välillä. Ne varhaisimmat duunit, mitä Pirjetta ja Laura tänne laittaa esille, on siis näitä hänen 90-luvun puolivälin jälkeisiä teoksia, jotka on saanut innoitteensa aika pitkälti Underground-sarjakuvasta. Että ne on tämmöisiä piirroksellisia. Tai itse asiassa siis piirroksia, isoja piirroksia
sarjakuvallisia piirroksia, joissa pohditaan esimerkiksi naisen elämän kiertokulkua ja arjen toistuvuutta, joita voi ikään kuin lukea vähän samaan tyyliin kuin sarjakuvaa. No sitten taas hyvin uusia teoksia, tämmöinen kihisevä tyhjä grafiikkasarja, jossa on kasvien kuvia lähinnä ja tämmöistä niin kuin kaoottista elämän voimaa esitellään siinä. Niistä näitä merkityksiä pitääkin sitten kaivaa vähän niin kuin vaikeamman kautta, että ne, ehkä ne tarinat on niin itsestäänselviä niissä. Mukaan tulee myös Pirjota viime vuosina Intiassa tekemiä graniittiveistoksia. Liike ja viiva on teema, joka kuraattori Laura Kuurneen mukaan yhdistää oikeastaan kaikkia näitä teoksia tosi paljon. Mä itse myös haluan puhua niiden vahvasta visuaalisuudesta, että se on niin kuin todella mietittyä visuaalisuutta sisältää tämä näyttely. Ja näyttely on omistettu Pirjetan tyttärelle Ursulalle. En tiedä, mihin tämä liittyy, mutta mielestäni tämä on sympaattinen ele. Lorna Simpson, amerikkalainen taiteilija, ja hänen näyttelynsä Heis on meidän kesän iso näyttely, tulee tänne jostain ja avataan toukokuussa. Hän on Yhdysvalloissa 1960 syntynyt New Yorkissa ja nousi maailmanmaineeseen 80- ja 90-luvuilla. Hän on siis näitä varhaisia valokuvataiteilijoita, hän on superstara. Hän aloitti dokumentaarisella valokuvalla, niin kuin oikeastaan kauhean monet valokuvataiteen varhaisaikojen tekijät, mutta siirtyi siitä sitten tämmöiseen niin kuin käsitteelliseen valokuvaan ja tuli tunnetuksi aivan erityisesti siitä, miten hän yhdistää kuvaa ja tekstiä näissä teoksissaan. Tämmöinen fototekst-koulukunta syntyi tästä. Hän on työskennellyt itse asiassa kuitenkin uransa aikana paitsi valokuvan, niin myös löydetyn valokuvan ja maalauksen, videon, kollaasien, veistosten ja installaatioiden parissa. Hänen jonkinlainen pääteemansa kautta koko uran on ollut identiteetti. Sitä kautta hän on pohtinut muistiin, historiaan ja rotuun ja sukupuoleen liittyviä kysymyksiä. Hän on feministinen taiteilija, eli naisten asema ja erityisesti afroamerikkalaisten tai mustien amerikkalaisten arki herättää hänessä kysymyksiä. Hän on poliittinen taiteilija, koko tämä tavallaan niin kuin postkolonialistinen ajattelumaailma on ollut hänen toimintakenttänään. Ja hän on pohtinut representaation luonnetta paljon, luonut usein merkityksiä fragmenttien kautta, varsinkin katsoo niitä hänen varhaisia teoksiaan, niin se on hirveän usein tämmöisiä niin kuin valokuvia, jotka esittää esimerkiksi ihmiskehoa, hyvin niin kuin pientä fragmenttia palasta siitä, ja sitten tavallaan nämä sanat, joita hän yhdistää niihin teoksiaan, voi myös nähdä tavallaan fragmentteina, ja merkitykset usein syntyy siitä, että nämä fragmentit keskustelee keskenään ja luo tavallaan merkityksiä. Studiovalokuvia pitkälti nämä hänen klassisen kautensa teokset. Lorna on monien lasikattojen rikkoja. Hän oli eka musta amerikkalainen nainen Venetsian biennaalissa aikanaan ja ensimmäinen musta amerikkalainen nainen, joka sai oman soloshown MoMAan New Yorkissa. Hän on avannut isoja näyttelyitä USA merkittävissä taidemuseoissa ja myös Euroopassa ja muualla maailmassa. Ja tämä meidän projekti on itse asiassa tämmöinen kaksoisprojekti, eli me tehtiin tämä yhdessä sveitsiläisen Tuunin taidemuseon kanssa, joka avasi oman versionsa jo viime kesänä. Nämä ei ole siis yksi yhteen nämä museot, vaan Tuunin näyttelyn kuratoi sen museon johtaja Helen Hirsch, ja meidän versio on sitten meidän Laura Kuurneen kuratoimme, mutta he on
paljon keskustellut keskenään ja pohtinut sitä ja tietenkin taiteilijan kanssa pohtinut, että minkälainen tarina Lorna Simpsonin näyttelystä tai taiteesta Tuunissa ja Mäntässä esitetään. Ja mitä siellä nyt sitten nähdään, niin ei juurikaan nähdä sitä varhaista näitä Lornan klassikoita, vaan nimenomaan taiteilijan omasta toiveesta on keskitytty erittäin paljon Lorna Simpsoniin tällä hetkellä, että minkälaista taidetta hän tekee nyt. Siellä on sen takia todella paljon maalauksia, veistoksia ja installaatioita. Et jos näitä varhaisemman uran teemoja katsotaan, ne ehkä tulee keskeisimmin tässä mukaan. Hän on käyttänyt tavallaan installaation omaisesti tämmöisiä vanhoja Ebony-lehtiä, joka on tämmöinen aikakauslehti, jossa on siis seurattu mustien amerikkalaisten arkea vuosikymmenten ajan, ja hän asettaa niitä eri tavoin, niitä lehtiä esille osana tätä installointiaan. Mutta ennen kaikkea hän haluaa esittäytyä tässä näyttelyssä maalarina, ja sehän on uusi juttu hänen urallaan, että hän tuli maalarina julkisuuteen oikeastaan 2015 Venetsian Biennaalissa, jossa esiteltiin ensimmäisen kerran hänen isoja maalauksiaan. Ja hän on niitä sen jälkeen sitten jatkanut niiden maalaamista ja esitellyt eri puolilla maailmaa. Ne on semmoisia sinisävyisiä, isoja, ekspressiivisiä maalauksia, jotka on tavallaan niin kuin abstrakteja, mutta siellä on esittäviä elementtejä. Että näyttäisi, että ne on tämmöistä jonkinlaista jäisiä maisemia esittäviä teoksia, ja tämä jää on iso teema hänelle. Hän on tehnyt siitä myös tämmöisiä lasiveistoksia, joita nähdään myös täällä Mäntässä. Et jotain semmoista merellistä, arktista maisemaa, sinistä kylmyyttä. Se ensimmäinen ajatusyhteys, joka tällaista usein tulee, on tämä ilmastonmuutoksen vaikutus arktisiin. Näitä on ehkä niin kuin vähän vaikeampi tulkita näin yksiulotteisesti, että kun nämä liikkuu tämmöisen figuratiivisen ja abstraktin välimaastossa ja hyödyntää myös kollaasin keinoja, eli siellä on myös sitten tämmöisiä niin kuin tekstikappaleita ja muuta tämmöistä, niin kyllä nämä tämmöisiksi arvotuksiksi nämä kuvat pitkälti jää, että ne on hyvin metaforisia, poeettisia, vaikeita tulkita. Niihin kietoutuu myös politiikkaa. Että niitä on tulkittu myös tämmöisen niin kuin Amerikan poliittisen nykytilanteen kuvauksina. Mutta me asetamme nämä esille ja toivotaan, että ihmiset tulee tulkitsemaan ja etsiä niistä ne omat merkityksensä. Näitä maalauksia on koko siltä ajalta, kun Lorna on maalarina halunnut toimia. Että niitä on paljon ja ne on todella hienoja. Anna Estariolan näyttely, joka me avataan täällä joistain syksyllä, sillä tosiaan ei vielä ole nimeä. Odotamme, että mitä taiteilija sen, miten hän haluaa sen nimetä, mutta Anna on siis syntynyt vuonna 80 Kataloniassa, ollut jo pitkään Suomessa. Tuli vissiin 2004 jonkinlaisena vaihto-opiskelijana Suomeen ja vähän niin kuin jäi sille tielle ja kouluttautui Kuvataideakatemiassa. Ja hänet tunnetaan aika monialaisena taiteilijana hänetkin, eli sieltä tulee videotaidetta, kuvanveistoa, installaatiota, mutta myös tanssia ja performanssia. Että näissä monissa hänen teoksissaan tietty semmoinen näyttämöllisyys on niin kuin keskeinen ajatus, että hän kohtelee galleriaa jonkinlaisena näyttämönä. Ja nämä on poikkitaiteellisia projekteja. Tämän näyttämöllisyyden niin kuin mukana tulee semmoinen hyvin vahva läsnäolo, joka me yhdistetään usein teatteriin taidekeinona. Hän on utelias, kokeilunhalunen taiteilija ennen kaikkea. Niissä on huumoria niissä teoksissa, mutta kuitenkin sitten taas aiheina tämmöisiä monimutkaisia olemassaoloon liittyviä kysymyksiä. Ei sen enempää tai vähempää kuin todellisuuden perimmäistä luonnetta hän näissä teoksissaan luottaa.
Et usein se lähtee siitä, tai hän lähtee taiteilijana usein siitä, että joku asia kummastuttaa häntä ja sitten hän alkaa tutkia sitä veistostensa ja installaatioidensa eli taiteensa keinoin. Se ei julista, vaan pohtii, tutkii, esittää mahdollisia ajatuksia liittyen näihin teemoihin, joita se tutkii, ja jättää myös mielellään avoimeksi, ylipäänsä lähtee liikkeelle asioista, joita ei välttämättä itse edes ymmärrä. Tämä näyttely lähti siitä, että Laura Kuurnen näki hänen näyttelynsä Anhavalla galleriassa vuonna 19 ja ihastui siihen ja tehtiin siinä vaiheessa sitten jo tavallaan kiinnitettiin Anna Estariola meille, että tehdään hänen kanssaan näyttelyä. Ja lopulta sen kuratoi meillä Petra Lehtoruusu, jolla itse asiassa on vielä vanhempi historia tämän taiteilijan suhtaan. Että hän on seurannut Estariolaa jo vuodesta 16 alkaen, jolloin Petra itse toimi oppaana Kiasmassa. Ja nyt sitten näiden kuratoriaalisten neuvotteluiden perusteella syntyi idea siitä, että tehdään uusi installaatio. Eli tässäkin tehdään uutta teosta, jota mä esimerkiksi en tietenkään ole vielä nähnyt, mutta yritän nyt sitä jotenkin kuvailla, niin kuin olen nähnyt kuvissa, studiolta otetuissa kuvissa, että mitä siellä syntyy. Ja siinä on tämmöinen hiustensa varassa seisova akrobaattihahmo tässä teoksessa, jonka ympärillä on jonkinlaisia toukkia. Tässä on tämmöinen hyvin studiomainen tunnelma, jota luodessaan taiteilija on työskennellyt oikeiden akrobaattien kanssa sitä hahmoa luodessaan. Ja se on tosiaan tämmöinen inhimillinen kautta ei-inhimillinen olento, siis se seisoo hiustensa varassa päällään. Eli siinä on hyvin tämmöinen vahva surrealistinen pohjavire. Onko se niin kuin feikkiä vai todellisuutta, jotain mahdotonta siinä on. Se näyttää aidolta, mutta ei ole sitä. Taiteilija on puhunut tässä yhteydessä tämmöistä niin kuin kumman käsitteestä, eli uncanny englannin termi, joka tulee psykologian puolelta, jota taidehistorioitsijat on paljon käyttänyt viime vuosina. Jotain omituista kummaa siinä tapahtuu. Ja se niin kuin jotenkin haastaa meidät pohtimaan, että mistä siinä on kyse. Onko se jotain tämmöistä niin kuin ihmisen pyrkimystä yliinhimilliseen suoritukseen? Onko se koko asetelma, onko siinä jotain aggressiota ja uhkaa vai peräti ihan vastakkaista ajatellen jotain läheisyyttä? Et joka tapauksessa on semmoisen liikkeen ja pysähtyneisyyden välimaastossa oleva tila, joka pakottaa meidät pohtimaan, että mitä siinä ylipäänsä on tekeillä, mikä on totta ja mikä ei ole totta. Me avataan ryhmänäyttely Catch syksyllä Jöstassa meidän isoimmassa galleriatilassa. Siinä on useita taiteilijoita. Toistaiseksi on kiinnitetty Vappu Rossi, Hanna Vihriälä, Janna Syvänoja, Rita Jokiranta, Tiina Pyykkinen, Hanna Saarikoski, Eeva Karhu, Heli Rekula ja Grönlund Nisunen. Eli suomalaisia tämmöisiä, ei nyt ihan nuorimpia, mutta ei ihan vanhimpiakaan, vaan voisi sanoa niin kuin taiteilijaurallaan jotenkin niin kuin keskivaiheilla olevia tekijöitä. Nämä on suurin osa meille toistaiseksi niin kuin Serlakkiukselle ei niin hirveän tuttuja taiteilijoita. Siellä on pari taiteilijaa, Vappu ja Janna, nyt ainakin, jotka on jo meidän kokoelmassa ja joidenkin muiden kanssa ollaan jotain tehty aikaisemmin, mutta suurin osa on todella meille uusia tuttavuuksia. Ja tämän näyttelyn lähtökohta itse asiassa on se, että Laura näki 2017 Rita Jokirannan videoteoksen, monikanavaisen videoteoksen Life as it flees, ja ihastui siihen. Ja se on tämmöinen videoteos, jossa kuvataan jotain satunnaisia kohtauksia elämässä. Ja tämä rupesi niin kuin vaivaamaan ja kiusaamaan Lauraa, ja hän niin kuin ajatteli, että siinä on jotenkin kyse siitä, että miten elämä ilmenee jossain pienissä hetkessä, että
minkälainen tämmöinen niin kuin fragmentaarinen näkemys meillä on elämästä. Tämmöinen hetkellinen virtaava hetki, jota on vaikea vangita. Ja mitä tällaista hetkestä voi tarttua ikään kuin kokia mukaan. Ja siitä tulee tämä näyttelyn nimi Catch, englanninkielinen termi siis, jossa kyse on tavallaan niin kuin kohteen kiinni ottamisesta tai tarttumisesta, niin kuin mä just sanoin, huomaamisesta, löytämisestä, ymmärtämisestä, että jotain ikään kuin poimitaan. Tähän tuli sitten mukaan Eeva Ilveskoski, meidän amanuenssi toiseksi kuraattoriksi, ja kuraattorit alkoi sitten pohtia tätä kysymystä ja poimi itse käsin muutamia taiteilijoita, joiden töissä he haluavat tutkia tätä mun edellä kuvaamani ilmiötä. Eli kuraattorit ikään kuin jakoi tämän saman idean siitä, että mistä tässä näyttelyssä puhutaan, teki keskenään yhteistyötä ja toi siihen molemmat itselleen läheisiä taiteilijoita siihen projektiin mukaan. Tässäkin tämä kuratointityö on itse asiassa vielä kesken, että mä en nyt rupea menemään näihin yksittäisiin teoksiin sen kummemmin, koska emme vielä ihan tarkkaan tiedetäkään, että mitä kaikkia teoksia sinne tulee. Mutta siellä on siis sekä näiden taiteilijoiden vanhoja teoksia, että sitten uusia teoksia, joissa nimenomaan kuraattorit on kuvaillut tämän perusajatuksen taiteilijoille ja haastanut sitä kautta taiteilijat tekemään uusia teoksia tämän ajatuksen ympärille. Me toissapäivänä katsottiin yhdessä tätä näyttelyn pienoismallia ja musta niin kuin tuntui, että siitä tulee semmoinen niin kuin aika niukka, harkittu, mietitty kokonaisuus, jossa on niin kuin pohditaan näitä kysymyksiä muutamien esimerkkien kautta täyttämättä sitä tilaa kovin paljon. Siellä on teknisesti monenlaista taidetta. Siellä on piirrosta, maalausta, veistosta, installaatiota, valokuvaa ja videota. Taidetta on seinillä roikkumassa ja lattialla seisomassa ja ilmassa roikkumassa. Ja tästä kaikesta sitten pitäisi tämä tämmöisen hetkeen tarttumisen kokemus syntyä. Ja mä oon iloinen, että me tehdään nyt, meillähän on tälläkin hetkellä itse asiassa tuolla niin kuin iso ryhmänäyttely nimenomaan siinä samassa tilassa, ja mä näen nämä näyttelyt jollain lailla vähän niin kuin toistensa parina, että Aamukahvit kaupungin katolla ja näyttely, joka on meidän iso kokoelmanäyttely ja nimenomaan esittelee kokoelmaa, ja nyt sitten tässä tapauksessa me sitten taas otetaan paljon meille uusia taiteilijoita ja ideana se, että ollaan aika tiukasti tämmöisen yhden teeman parissa ja nämä taiteilijat ikään kuin kokoontuu sen teeman ympärille. Ja nämä on yleisön kannalta hyvin kivoja juttuja, tämän tyyppiset mietityt ryhmänäyttelyt, että siinä lähdetään teemasta ja päästään näkemään sitten usean taiteilijan ajattelua liittyen siihen kuvattuun teemaan. Tästä tulee myös niin kuin useista näistä meidän näyttelyisten julkaisu, mutta nyt vähän kokeellisempi julkaisu, että on tässä haluttu tehdä tätä kirjaa vähän niin kuin semmoisen out of the box -ajattelun kautta, että nämä kirjoittajat ei ole niinkään niitä totunnaisimpia taidekirjoittajia, vaan siellä on tämmöisiä esimerkiksi runoilija Tomi Kontio tai popmuusikko Samuli Putro ja tällaisia hahmoja, jotka sitten kirjoittaa näistä teoksista.